Olen Arja Karhuvaara, helsinkiläinen kaupunginvaltuutettu ja kuntoutusalan yrittäjä, ja olen ehdolla eduskuntaan vuonna 2015. Haluaisin, että yksinyrittäjille laaditaan oma elinkeinopoliittinen ohjelma, jossa linjataan verotuskäytännöt, työnteon kannattavuus sekä kasvun mahdollisuudet. Haluaisin myös, että meillä olisi mahdollisuus lainsäädäntöön, joka on ennustettava, verotukseen, jota voidaan suunnitella, jotta myöskin investointi yritykseen olisi pitkällä tähtäimellä järkevää. Lisäksi toivoisin, että voisimme nostaa työterveyshuollon myöskin yksinyrittäjien kohdalla nykyistä vahvemmin esiin osana sote-järjestelyjä. Ainoastaan pitämällä tällä hetkellä työtä tekevät ihmiset työkykyisinä, niin varmistamme myöskin uuden rahan julkisen sektorin pyörittämiseen. Kolmantena asiana pienyrittäjien osuus palvelutuotannossa pitäisi olla oikeasti kumppanuutta julkisen sektorin kanssa. Vain sillä lailla takaamme lähipalvelut ja takaamme myöskin hinnoittelun läpinäkyvyyden ja voimme ottaa huomioon erilaiset laatumittarit, joilla mitataan sitten kaiken palvelun luotettavuutta. Mikäli nämä asiat voidaan toteuttaa, olen itse omassa työssäni valmis siihen, että kehitän yritystoimintaani edelleen ja yritän siinä samalla järjestää myöskin työtehtäviä kuntoutusalan ja terveysalan muille toimijoille. Yhdessä pääsemme parempaan lopputulokseen.